No niin, nyt on vaager ja tämähän on iso vaalea. 568 eli aika kookas, pinttikokoinen. Millilitra on 4,5% kotimaista on tehnyt tämän. Joutsenmerkit ja muut. 38 kilokaloria. Hiilareita 3 grammaa. Ryhmän tekemä. Kirkas. Ihan hyvä semmonen raikkaan tuoksunen ja tuoreen. Viime aikoina on vähän ne saksalaiset oluet lagerit siis pettymyksiä ja vähän vanhalta tuntunut. Tää on ihan tämmönen reipas. Hyvä peruslaageri. Hieman semmoista humalan makua, mitä yllätti. Joo, oikein virkistävä. Tätä varmaan tulee toistekin esimerkiksi ruoan kanssa, jos on jotain tulista, niin kokeilu tuo. Hyvä, 4/5.